kilpailulla tuli toi voitto tänään, niin minkälainen on sun yhteenveto illan pelistä? No voitto, aina voitto, että ollaan siihen tyytyväisiä, mutta tietysti niin se tapa, että annetaan 4 maalia, niin se on liikaa ja viime pelissä 5 maalia, että on tiettyjä asioita pitää parantaa, mutta ollaan tyytyväisiä nyt tuohon voittoon, haetaan fiilistä siitä. Minkälainen oli vastustaja tänään? No oli aika hankala, että kyttäs paljon, sumputti ja sitten oli aika vaarallinen iskeä vastaan. Että meidän pieni huolimattomuusvirheet puolustuksessa niin aika kovalla prosentilla iskivät maaleja. Tosiaan se tultiin takaa kuitenkin ja kaadettiin 2 pistettä, niin iso juttu. Niin, se osoittaa aika hyvää luonnetta kuitenkin nyt näissä 2 edellisessä pelissä, että taka-ajoasemasta on päästy tasoihin ja sitten vielä loppujen lopuksi ohikin. Kyllä joo, että tavallaan luotetaan siihen, että ne paikat tulee, ettei lähdetä kuitenkaan ylihyökkää. Että ollaan oikeastaan ylihyökätty vähän siinä tilanteessa, että ollaan annettu ne johdot, mutta sitten niin kuin takaa, jossa ollaan oltu maltillisempia ja uskottu siihen tekemiseen, niin sitä kautta ollaan päästy takaa rinnalle ja sitten otettu noin ekstra pisteet pois. Monta kertaa puhutaan noista maalijälkeisistä vaihdoista ja tänään 3 kertaa tuli maalijälkeisestä vaihdosta maali, niin aika harvinaista kuitenkin varmaan, että noin usein niitä tulee. No joo, se on semmoinen, en tiedä, onko sitten henkimaailman juttuja vai mitä se on, oliko sattumaa tänään, mutta tosiaan ne on semmoisia juttuja, että pitäisi mennä pykälä nöyremmäksi siinä ainakin oman maalin jälkeen, että hoitaisi ainakin sen niin kuin puolustusvastuu. Tietysti siinä oli tänään pomppuja ja muuta vastaavaa, joita sattuu. En tiedä, oliko tänään sitten pelivirheitä vai sattumaa vai muuta, mutta joo, oli vähän kummallista tänään jo siinä. Ja hieno homma, että se voitto tuli sitten Jani Ridan 600 runkosarjapelin kunniaksi. Kyllä joo, että oli hieno tributti ja Janihan pelaa joka ilta vahvaa peliä niin kuin tänäänkin, niin hieno juttu, onnea Janille. No aika selkeä homma on varmaan, että maanantaihin sitten hieman puolustuspelin tiiviyttä vieläkin pitää korostaa. No kyllä joo, että kyllä meidän pitää lähteä siitä, että me päästetään vähemmän maaleja ja sitten luotetaan siihen, että ne paikat tulee ja maaleja on tosiaan tullut, että meidän pitää saada se balanssi siihen puolustuksen ja hyökkäyksen välille, että sitten lähdetään parantamaan maanantaina. Ei muuta kuin tsemppiä sitten maanantaihin kohta. Kiitos.